Käy läpi tässä kokonaisvoimakäsitteen opiskeluun soveltuvaa nettisivustoa. Tässä on 12 erilaista tilannetta ja ne vaihtelevat käyntikertojen välillä. Tämä tilanne on seuraavanlainen. Lipastoa työnnetään pitkin lattiaa niin, että nopeus kasvaa. Liike on siis kiihtyvää. Ilmanvastusta ei tarvitse huomioida. Aloitetaan sillä, että valitaan voimalle suunta ja sen jälkeen oikea alakulma. Tästä valitaan, että mistä voima aiheutuu. Sitten ylöspäin painovoiman kumoava tukivoima ja vasemmalle liikkeestä johtuva kitka ja oikealle sitten tämä työnnöstä aiheutuva voima. Voiman suuruuteen voi vaikuttaa klikkaamalla tätä nuolta. Lisäysten jälkeen tarkistetaan ja voi siirtyä seuraavaan kohtaan.